15. Kolmas lähtö käynnistää Toto 65, Käpylä GP 16. marraskuuta nimikko lähtö. Ryhmäelämin versit 2120 metriä, enintään 200 000 euroa tienanneille. Lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, keskeltä tullaan koviten, 3 D'Angelo ja rinnalla 4 Manny Muscle ja 4 Manny Muscle kärkeen, kun mennään ensimmäiseen karteeseen, 3 D'Angelo sen tuntumassa. Toisella ensimmäisenä nyt 6 Hierro Boko, kolmanteen sisälle 1 Arctic Lover, neljäntenä sisärataa 2 Sahara Sandstorm. Toiseen ulos puolestaan 5 Heselen Hermes ja kolmannessa ulkona 7 Back Simone. Kääntää nyt viidenneksi sisäradalle. Takasuoralla tullaan nelosen Manny Muscle santuraitalla tahtiin. Avauspuolikas aikaan 15,15. Heiselen Hermes kiertyy nyt kolmannen kautta toisen radan letkan veturiksi. Näin 6 Hierro Boko jatkaa toisessa ulkona. 3 D'Angelo johtavan takana, 3 sisällä 1 Arctic Lover, kolmannessa ulkona 7 Back Simone ja porukan täydentää neljäntenä sisällä ravaava 2 Sahara Sandstorm. 1300 metriä kaartesta maaliin Toto 65 avauksessa kolmannessa lähdössä, joka kaartuu etusuoralle suosikin numero 4. Manny Muscle santturaitalla komennossa. Hänellä vaihtaa toiselle ja samantien kolmannelle 2 Sahara Sandstorm, kun 1000 metriä tulee täyteen etusuoralla aikaan 16.6. Sahara Sandstorm etenee kolmannen kautta tallikaverin numero 5 Heiselhen Hermes rinnalle ja ohi samalla paikalle johtavan rinnalla näin kärkipari 4 Manny Muscle 2 Sahara Sandstorm, 3 D'Angelo johtavan takana ja 5 Heiselhen Hermes toisessa ulkona. 1 Arctic Lover kolmas sisällä ja kolmas ulkona nyt 6 Hierro Boko, porukan täydentää neljäntenä sisällä ravaava 7 Back Simone. Viimeisen kerran takasuoralla 700 metriä maaliin 4 Manny Muscle kärjessä, puolittain rinnalla 2 Sahara Sandstorm, kolmas väliaika 14.5. 3 D'Angelo johtavan kannassa, 5 Heiselhen Hermes toisessa ulkona, sitten sisällä kolmantena 1 Arctic Lover, 6 Hierro Boko kärkkyy kiriin ja nouseekin kolmannelle sen perään 7 Back Simone. Loppukurvissa ollaan ja johtopaikalla 4 Manny Muscle, aivan rinnalla 2 Sahara Sandstorm, 3 D'Angelo johtavan takana vailla kiritiloja, toisessa ulkona 5 Heiselhen Hermes, kolmatta koittaa 6 Hierro Boko, mutta kovassa vauhdissa tehtävä takaa on vaikea ja 4 Manny Muscle hallitsee loppusuoralla. 3 D'Angelo takana, toisella 2 Sahara Sandstorm hyvin lopettaa 6 Hierro Boko, lähestyy Manny Muscle ja nousee kakkoseksi, voittoon 4 Manny Muscle. Kymmenen päätös puolikassa ja lähdön 4 esittelyyn 10 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan 4 Manny Muscle santturaitalla tuloksella 14.5.
Kolmannen lähdön Toto 6-5 pelin avauskohteen voittaja saapui esittäytymään. Koko matkan johti 4 Manny Muscle. Ravitalli Hannu Laakkonen, Oy ja ML Stable. Oy ovat omistajat sekä kasvattajat Hollola Espoo Akselilta. Juha Ihamuotila valmentaa, Santtu Raitala ohjasti voiton ja Eeva Paakkari hoitaa. 14,5 voitto tulos ja tässä voittajaesittelyyn meni Masalin kanssa se valmentaja Juho Ihamuotila. Voiton arkkitehti Santtu Raitala lähtee lämmittämään hevosia, mutta hevosen valmentaja, Manny Muscelen valmentaja Juho Ihamuotila saadaan tänne. Onnea Juho. Kiitos paljon. Jotenkin tästä hevosesta oli tuossa matkalla aistittava, että se oli tosi tosi keskittynyt. Onko tämä semmoinen hevonen, että kun se tulee työmaalle, niin se nimenomaan on keskittynyt? No keskittynyt ja kokonaisuutena tämä on hirmu hieno luontoinen hevonen, että tämä on joka hommassa, mitä sen kanssa tekee, niin se tekee sen, mitä ihminen pyytää, että se on tosissaan ihmisen palvelija ja täällä Ravidalla niin se keskittyy siihen, mitä sitä pyydetään. Valtavan komea esitys heti tauolta. Miten hevonen saadaan tauon jälkeen laitettua tämmöiseen tikkiin heti? No en mä tiedä, onko siinä mitään erityisiä konsteja, että tämä on olemassaan tosi hyvä hevonen. Että totta kai treenivalmistelut ja muut meni sillä, että käytiin kerran ratahit ajamassa ja tällaista, mutta hyvä hevonen, niin se saa riittävästi liikettä, niin kyllä se yleensä on aika hyvä jo tauolta. Mitä tulevaisuuden suunnitelmia, mitkä on seuraavat tähtäimet? No mennään nyt startti kerrallaan, että tässä on tosi kova kapasiteettinen hevonen niin kuin kokonaisuudessaan, että kun se saa vaan olla terveenä ja saa hyviä päiviä ja hyviä kilpailuja, niin katsotaan sitten tulevaisuudessa, että mihinkä se riittää. Mitä Juho tallille kuuluu tällä hetkellä? No kyllä mulle periaatteessa kuuluu ihan hyvää, että pientä tautia siinä on ollut nyt viimeiset viikot, mutta se nyt on aika normaalia tässä syksyllä, mutta ei mitään semmoista niin kuin mahdotonta, että kaikilla millä on ajettu kilpaa, niin ne on kohtuu hyvin kumminkin suorittanut, että sillain ei ole mikään semmoinen huono tilanne sen puolesta. Suuret onnittelut Manny Muscelen voitosta. Kiitoksia paljon. Kunniakierroksella vielä Manny Muscelelle Juho Ihamuotila. Siellä kyydissä onnittelut vielä voitosta. 3,5 minuuttia aikaa lähdön 4 esittelyyn. Tuloeristys oli 4 Manny Muscele, 6 Hierro Bocco, 3 Di Angelo. Ja sitten jatketaan podiumin puolelta suoraan palkitsemisen muodossa jälleen kerran. Fintech-hoitajaliigan voittaa Mirka Lehtinen. Onnea. Kiitos paljon. Eikö se ole aika kiva titteli tämmöinen, että arvostetaan sitä työtä, mitä te teette? Joo, totta kai hoitajat tekee ison työn hevosten eteen ja mäkin olen aika kauan kuitenkin tässä hommassa ollut, niin ensimmäisen kerran tämmöinen titteli Vermos tulee, niin pitää olla tosi tyytyväinen. No yksi voitojen arkkitehti teillä on ollut Rannan Pomo. Vermolaiset on ollut ihan mahdottoman iloisia, kun heitä on paljon omistajana, niin kerro vähän, minkälainen matka Rannan Pomon kanssa se teidän näkökulmasta on? No kyllä se meilläkin oli aika pitkä ja kivinen sen kanssa se tie, mutta hevoseen on aina uskottu ja nyt se palkitsee kyllä aika uskomattomalla tavalla, että kyllä me niin kuin uskottiin siihen, mutta miten se on nyt tänä vuonna mennyt, niin onhan se tosi hieno juttu. Viidennessä lähdössä tänään Elan, mutta sulla on aika siviilivaatteet päällä. Oletko sä malttanut antaa hoitajan rooli jollekin muulle? Joo, siinä on Elanilla
osaomistajana semmoinen Savolaisen Riikka, niin se tykkää aina käydä sen sitten valjastamassa, niin se hoitaa tänään sen homman. No Mirka, sulla ja Mikalla on tosi paljon Suomen hevosia. Löytyykö teiltä tallista edes lämminveristä? Ei tällä hetkellä. Miksi nimenomaan Suomen hevosia? No ei meillä ole kyllä mitään lämminverisiä vastaan, mutta siihen on vaan jotenkin ajauduttu. Mikä sinun sydämen on sulattanut Suomen hevosissa? No ne on jokainen oma persoonansa ja on ne tosi hienoja tyyppejä kaikki. Suuret onnittelut erittäin ansaitusta tittelistä. Kiitos paljon. Puolitoista minuuttia aikaa lähdön 4 esittelyyn.